lähdin tänä aamuna heräsin 4.15 ja pyöräilin 11 kilsaa Pähkinänteestä Espoon asemalta ja mulla oli 1 päivästä työtä ja sitten se muuttui 1 viikoksi ja todennäköisesti 2 viikkoa ja mahdollisesti loppuvuosi. Toivotaan näin. Ja toivottavasti ensi kesänä. Meillä oli ilmeisesti tarvetta täällä nyt. Ja tosi jees. Mä oon paskas. Mä nukuin semmoset 4 huonoa tuntia viime yönä. 5 huonoa. Mä lähden takaisin Espooseen. Pitää hakea polkupyörä Espoon asemalta, mä sinne jätää. Sitten mä tuun huomenna ison rinkan kanssa takaisin tänne ja sitten menen nukkumaan Turku-hostelliin 15.50 opiskelijalle yö. Ja matkakustannuksethan tänne edestakaisin olisi 27 € päivä. Pitäisi löytää toi juna-asema taas. Ja Huussuliin lähtee junaan, kello on 10 vaille. Ja sillä mä menen Espooseen ja matka-aikaa on 1,5 tuntia. Plus se 11 kilsan pyöräily, se on työmatka. Töissä käyminen Turusta siis kannattaa. Siis Turussa, Espoosta, Vantaalla. Oh my god. En mä löydä sitä fucking hostellia. Missä se on? Tossa on. Kyselin muutaman kerran. Täällä on muuten tosi hyvän näköisiä naisia. Tykkään tästä muutoksesta. Ai, se on tommonen vanha talo. Ihan ruma mesta ulkoa ainakin. Nyt sisältä eurotasoinen hommeli. 15.50 mulle. Nyt sitten toi Tyksin asunto oli 7 €, mutta se on varattu toistaiseksi. Tää on ilman. Oma lukko vaan. This goes on YouTube. Okay. Yeah. No, if you don't want. Full moon. Over there, right next to the jails, by the end of this road, you can see these windows. These are jail. Horrible. Be very afraid of cells.
keskiaikainen kylä keskiaikaisen joen varrella. Onneksi alkaa ensimmäiset vakituiset työpaikasta. Tässä on nyt video. Joo. No mitäs Leena on voinut? Tai äitee? Video menossa siellä oikein. Joo. HD. On. Pähkinärinne. Pakkaan kamoja. $330 vuokraa. En mä näin siisti olisi ilman mun poikaystävää. Tiedätkö, äiti on tuo arabi. Mä siivosin tän. Tää on mun siivouksen jälkeen. Hei, sä et ois saanut... Mä kuvaan mut mä en näytä sua, jos sopii.